Suu, haloo, tää on netissä. Se on ihan hyvässä paikkaa. Ai. Tänään me pelataan Luigi's Mansion 3. Ootko sä Alisa innoissas? En. Hei, linnut, volume 30. Mä en tiedä, ne just nyt tällä vitun millisekunnilla päätti, että niiden pitää mennä tonne noin huutamaan. Onks tää yksin peli? Joo. Miks? Miks mun pitää olla tässä? Miks sä ootit mun? Mä kutsun sut tänne. Miks sä ootit mua, et sä voit pelaa tätä? Mä luulin, että mä taisin pelaa. On tässä kyllä kaksin pelikin, joo. Sä sanoit just, että tää on yksin peli. Niin, tää onkin yksin peli. Mut tässä on myös kaksin peli. Sä sanoit mulle ennen, että tää on kaksin peli ja mä voin tulla pelaamaan. No mä en itseasiassa tiedä. Alisa, tehdäänkö chatturbeittiin striimiä, sit kun mä oon 18? Mikä se on? Alisa ei oo, se ei vaan tiiä. Antibiootti. Antibiootti, no niin, Alisa ottaa huumeita. Ai saatana, tää maistuu pahalle. Joo, voin kuvitella. Mä tänne pääsen. Mä kävelin välillä näin. Mä legit IRL välillä kävelen näin, koska se on läppää. Eikö sä ikinä tolleen? En mä usko. Käveleeks kukaan muu tolle, että pyöritte? Mun tietokone on legit kuolemassa ATM. Alisa, mun joka ikinen USB-portti sammuu äsken. Mun tietokone kuolee. Se legit saattaa kuolla tässä striimissä. Miks? Mä tiedä. Mulla sammuu näppäimistö, hiiri ja nyt webkami. Mulla tyyliin kaatui joku driverit tai jotain. Mä korjaan tää. Noniin. Hei! We back. Jusu, mites sit riparin viikko? Siis kysyykö se mun riparista? Niinku nounut. Kai. Mitä se riittyy ripariin? En mä tiedä, eihän se ees oo silloin. Ja mun ripari nyt oli vuosia sitten, se oli aivan perseestä. Mut nuttasitko sä? Riparilla. Niin. En. Etkö? Koska mä en ollut semmosella normileirillä. Mä olin päiväriparilla. Mä nuttasin. Sä oot vammanen. Mä olin päiväriparilla. Ei mulla ollut kiire. Onko Alisalla Tinderi? Se ripari oli kyllä kaikista niin kuin eniten tota ajan haaskausta, koska mä menin sinne ihan vaan sitä varten, että mä saisin mopoon rahaa. Mutta mulla ei ole sukulaisia elossa, joten mä en saanut rahaa riparin juhlista. Eikä sinne tullut vieraita. Me kutsuttiin sinne 50 semmoista puolituttua. Yksi tuli ja se oli mun täti. Se oli mun äidin sisko. Se on meidän ainoa sukulainen. Mitä helvettiä? Kuka sanoi, että raha ei kasva puussa? Funny joke. Haha. Funny joke. Nyt me käytetään Big Brain. Nyt on Alisa Big Brain time, ootko sä valmis? Mm-hmm. Mietitään, että mistä me saatais se. Nyt sä kävelet tuota päin. Tässä on, tosta peilistä näkyy, että tässä on. How do we use it? Meneekö se tohon painting? Saaks tätä sänkyä siirrettyä? Tai sohvaa? Big brain! Mitä sä teet? Big brain! Miten sä avasit sen? Mä osoitin siihen flashlightilla. Apusekat on stream. Mä näen! Näin laitetaan huulirasvaa. Tutorial. Mä haluaisin kokeilla. Mäkin aina teen sen noin. Mä vaan... Mä tiedän. Ja sitten mä pyörittelen sitä mun huulissa. Näytätte 06-07 ikäisiltä. Varsinkin näin pimeässä, jos me laitetaan valoa, Alisa näyttää paremmalta. Enhän. Kato. Sä kirjaimellisesti vaan glow up. Kattokaa tää ero. Se on toi pyrosinkalfiguuri tuolta ostanut, mikä tekee se. Laittanut ne.
Mä petän sua AIDS-piksin kaa. Nice. Voitko laittaa sen vittuun? Miks? Tää on ihan paskaa, mä en halua kuunnella. Siis tää tärisee niinku puhelin. Hyi. Hei. Hei. Nyt. Luigi, käänny! Käänny! Täällä on joku puusille. Nyt pitäis olla Big Brain. Big Brain! Näin. Ah, look at me. Big Brain, Big Brain! Ai, sä uskotko vammaiskuliteoriaan? Joo, koska mulla on omaa kokemusta. Kuinka pitkä Jusu on? 102 senttiä. That's funny. That's not my actual height. That's funny. Tää vittua. En ummarra. What am I supposed to do? Where do I find the key? Tapa toi rotta. Where is the key? En ummarra. Tää vittua, missä se avain on? Missä vitussa se vitun avain on? Missä adblock? Aivan. Tiedättekö te, kun keski-ikäisistä naiset lähtee semmonen kalka tossa olen kaka. Rupeeks säkin oli se kalka taas, kun sä oot keski-ikäinen? Varmaan. Koko ajan. Mitä tapahtui, kun kaksi poliisia törmäs? Kops. Mä luin ton. It's not funny. It's not funny. Kops. Jusu on savake. Missä niin luki? Mä keksin se ite. Sä en näy. Ei ne mua halua nähdä. Sä oot tässä striimissä se juttu. Mitä ne tuli kattomaan. Tää on niinku Twitch-striima, et meil pitäis... Mennä. Tän pitäis oikeesti olla niin, että... Ja sit me laitetaan kato peli tänne. Mun naama on ihan vitun punainen. Miksei sun naa? Laita se mustaks. Niin, tissipaita. Peli pienellä tonne alanurkkaan, joku Minecraftia. Sit saa sit YouTube-rahois. Sä et näy. Ei nää halua nähdä mua. Ai mua? Mitä? Tulkohan tää sillä. Mai, söikö sä sitä? Joo. Ja sä haukuit mua, kun mä syön rasvaa. Mut tää sentään maistuu. Mikä siinä on vikana, että mä vedän käsirasva maistuu hyvälle ja sä oot väärässä? Eikö se aika jännä, että se on blowjob, vaikka siinä tehdään päinvastoin? Siinä ei puhalleta, vaan siinä imetään. Miksi ei se oo suckjob? Niin. Miksi se on blowjob? Miksi tää tuli nyt sulle mieleen, kun no, sä katot imuria, joka imee? Tyydy. Sakki on vetänyt siitä täydet pisteet. Mitä on täydet pisteet? Jokainen kysymys oikein. Sä tiiäks vaan seiso siinä alukselle. Moi. Teille tuli tällänen. Tässä ois. Se on oikeassa meille. Tuli pizza. Damn! Big brain! Mitäköhän vittoa meidän kuulosti tässä nyt tehdä? Hei! Big brain! Alisa MP mun jättikokoiset aivot. Toi kiihottavat. Oh shit! Vihervasemmistolainen. Alisha, riidelkää striimis. Homo.
Ei se riitele takas. Saat Alisa ihan pillupää. Pyyhe kumikorva. Pissaposki. Pissa aivo. Kakkapää. Sä haiset. Sä haiset ihan pissalle. Pissa tuoksuu hyvälle ja kakka ei. Sä tuoksut kakalle. Sä kakkasit housuus viime yönä. Sää ripuloit. Oh.